Joo, itse asiassa Tuula sanoi monia niistä asioista, mitä mä olisin tässä sanonut, että meillä Helsingissä on paljon ihmisiä, jotka käy töissä, mutta tarvitsevat lisäksi asumistukea esimerkiksi, koska täällä asuminen on niin kallista. Että kyllähän se niin kuin palkan taso riippuu siitä, että mitkä ne menot on. Ja Helsingissä kyllä pitää tehdä töitä sen eteen, että täällä saadaan asumisen hintaa alaspäin, että ihmiset tulee palkallaan toimeen.